Miss Tampere 2014 kilpailun yksi yhteistyökumppani Fressi on valinnut oman Fressi-tyttönsä Jenni Peräinen kilpailija numero 1. Sä harrastat pikajuoksua. Minkälaista oheisharjoittelua sä teet oman lajisi lisäksi? Mä käyn salilla ja lenkillä. Ja onko sulla aikaisemmin ollut personal traineria? Mulla on valmentaja, mutta ei silleen niinku personal traineria oo. Nyt sä sait lahjaksi tästä Fressi-tyttö-tittelistä myös tämmöisen trainer-paketin. Onko sulla kenties jotain kysyttävää jo näistä harjoitteluista tai jotain, mistä haluat lisää tietoa tai ohjeita treenaamisessa? No varmaan niinku liikkuvuutta olisi hyvä parantaa jollain tavalla ja sitten niinku, että pääsisi niinku se telineistä lähtemisen reaktionopeus olisi paljon parempi, että sitä olisi kiva kehittää vielä personal trainerin kanssa. Ja meillä oli myös kuvauspäivä maanantaina Fressillä, kuului osaksi meidän kiertuetta Fressi-psykkeenä, niin miltä se tila nyt sitten näytti? Mä oon ollut siellä Fressillä aikaisemmin ja aivan siis todella tilavat ja hienot tilat, että aivan mahtavaa reenata siellä. Kelpaa siis treenata. Kyllä. Jenni saa siis Fressin tuen tähän Miss Tampere 2014 kiertueelle. Tulkaa seuraamaan meitä myös finaaliin ravintola Miamin 29.8.